tämä teksti oli jäänyt maalikerrosten alle ja tästä kun jouduttiin vanha maali kaapimaan pois, niin sen alta paljastui tämä teksti. Ei tosin se teksti kirjoitettuna, vaan siihen oli jäänyt hahmo siitä tekstistä, kun se kirjaimet oli vähemmän aurinko sitä polttanut. Siinä ne kirjaimet saatiin niin tarkasti sieltä talteen, että siitä pystyttiin tekemään sapluuna ja toistaa tämä teksti tähän nyt uuden maalipinnan päälle. Ja toistaiseksi tätä tekstiä ei ole vielä löytynyt edes mistään valokuvistakaan, että sikäli ainutlaatuinen löydös ja saatiin palautettua sitä. Se on kyllä hyvin restaurat. Sisua jääkaappia oikealla ja toimiiks tää vielä? Mä en tiedä. Mä en kyllä itse asiassa tiedä kuinka se lähti käymään tai toimimaan. Joo. Tutustuu siihen. Minkä ikäinen tää oli? No, tossa lukee, että 50-60-luvulta. Mä vähän... Mä en tiedä, mihinkä se perustuu. Vähän epäilen, että se voisi olla vähän nuorempi kuin toi. Joo. No 60-luvulta. En usko, että 50-luvulta on. 60-luvulta se voi olla. Jaa, no. Sehän on tota... Sehän on tämmönen pystytolppien väliin tommosia parrukatkeja. Mhm. Kyllä tämä valo tuntuu tälle kameralle riittävä. Toi paja on ihan kiintoisa, sitten noin kaksi muuta on.